teille tulossa. Jännää kansaa täällä Pietarsaaressa tänään. Täällä on aivan saatanan huppelissa ihmisiä. Ja ne on aivan saatana melkein alasti. Vittu ne juoksee täällä ympäri toria. Aivan hullua kansaa, ne vittu hiihtää. Saatana, niille tulo 100 metrin ennätys. Meidän ei pääse kääntää pääsyä vähän. Käännyt vähän. Saatana, ne vetää täällä poliisilaitoksen vieressä. Miehet on aivan uikkareillaan. Seuraa niitä, ne juoksoo torikin läpi, saatana. Niille tuli Junkerille tuli kylmä. Nämä on aivan nämä jätkät jossain täällä alasti. Antakaa mennä, pojat. Oi saa, Arsa Junkerit pääsyy. Sama löysittäjiin. No istumaan. No Entu. Juoksoo jo tuolla. Vittu ne kauan mua tutkas saatana kaikki. Mua on aivan hummuja. Saatana ne on alasti täällä liikenne. Kaukarit on löyty. Hiihtäjäpoikia löytyy täältä Pietarsaaresta. Nyt ne mennään vittuilemaan uskovaa sillä aivan varmasti. Mä vähän veikkaan, kattokaa nyt jätkät. Saatana ne menee tuolla. Ne ei piittaa missään mitään. Kaikki on muuten niitten saatanan orjia. Orjia, ne on tarjoamassa kyrpää. Koko ajan täyttä kyrpää. No niin.